Kiitos Perhonen ja ritari Perhonen sekä tällainen ampiaismehiläis metsäkimalaisversio. Se kakkaa itse tarkemmin. Ja nyt komea ritari Perhonen kuvassa. Tätä herkkua ei ole kuin hetki syksyisin aikaa nähdä. Ja tuolla sitten tuo perhoseksi epäilemän. Kiitämme ritariperhosta siipiensä näyttämisestä. He ovat todella oivalliset, kauniit luonnon ihmeet. Sanottu, tutustukaa luontoon, arvostakaamme omaa ympäristöämme, älkäämme kuitenkaan altistuiko xenofiilien vaatimuksille maamme islamisoittamiseksi ja negeröittämiseksi. Kaunista suven jatkoa teille toivoo Seppo Lehto, luontotutkija ja tunnettu Muhammed-pilakuvataiteilija. Katsokaa netistä lisää hakusanalla Seppo Lehto, Tampere, Muhammed Karikature. Kiitos, hei.